asemaa lapset. Joulupukki, joulupukki, valta partaa, valta ukki. Meiltä rankaa aina selkä, rankka tänne emme pelkää. Onhan meille vanha tuttu, puhkalakki karvanuttu. Täällä on myöskin kilti lapset, kirkas silmät silkohapset. Joulupukki, joulupukki, valko partaa vanha ukki. Lietä iltaa joukossamme, täällä meidän riemunamme. Tervetulot meille aina, käypä tänne puuta paina. Tai jos leikin tahto tulla, kahta hauskempaa on sulla. Kiitoksia, kiitoksia kovasti. Oli oikein mukava tulla tänne Vilnaan, tähän teidän joulutilaisuuteen. Ja porollako tuli? Porolla. Ja kaikki varmaan ymmärtää suomea niin paljon, että voi kukkikin puhua suomea. Kukilla on vähän lyhyt tuo liettuan kieli. Joo. Me voimme opettaa sinua, jos haluat. Se olisi erinomaista, kukilla on vielä aikaa oppia. Niin, kukki vanha koskaan. Aikoinaan kun pukki oli nuorempi, pukki pyysi aina tyttöjä istumaan polvelle, mutta nyt nämä nivelet alkaa olemaan sen verran heikot, että ei enää pysty siihen. Mitä se pukin muorikin veinaa, jos sinne tytöt polvelle istuu? Näinhän se on. Ja on hirveän kiva pukin mielestä, että täällä puhutaan näin hyvää suomen kieltä. No niin, minä puhun hyvää suomen kieltä, olen minäkin vielä. Kaikki varmaan ymmärtää suomen kieltä jonkun verran. Ja pukilla on välillä ongelmia noiden kieliasioiden kanssa, kun pukki joutuu korvatunturilta lähtemään sinne Helsinkiinkin. Niin nehän puhuu siellä sellaista kieltä, että hei kuppee, pistä nötsi posee ja tuu jakaa ne lahjat. Ja eihän sitä pukki ymmärrä sellaista kieltä ollenkaan. Ja nyt me kuule pyydettäis pukkia tuonne käytävälle. Mennään tuonne ja siellä jäätään. Joo. Menemme tänne kaikki pukin kanssa. Onko tässä kiltejä lapsia, mutta onko täällä kiltejä opiskelijoita? Nyt on koko kastillinen lahjoja kilteille opiskelijoille, joten eiköhän me aloiteta tästä jakamaan näitä, että tulkaapa hakemaan. Tässähän oli ihan sinun lahjasi ihan selkeästi. Kyllä mäkin muistin siellä korvatunturilla sinut ja lähetti tällaisen. Ja sitten on tällainen harmaampi paketti tässä. Olisi siitä. Älkää ottako omaa lahjaa. Nyt on pieni lahja, mutta varmasti sitäkin. Nyt on nätti paketti täällä kanssa. Oletko hyvää joulua? No niin, tämä näkyy. Tässä on minun korolla ihan selvä. Sinun korolla? Minun korolla on siinä minä kuvassa. Sitten on kanssa täällä toinen koro on täällä kanssa. Seuraavalle tuntemme. Näin. Sinne vielä. Kiitos joulukirkin.
kovasti. Onko teillä nyt näytelmä jo? Hoitaa niin enää. Ja nyt minä toin hänet